en mä tahdo Amerikkaan. Mikä luvattu maa, ei se oo mulle mitään mystiikkaa. Mä mitä tekisin Pariisissakaan? Suurkaupunkien valojen alla ei oo mulle mitään paikkaa, mutta aina silmisi kiinni jää, kun sanat ei joko mennä. Sun kanssas mä lähden minne vaan, lennän vaikka kuuhun tai Gruusiaan, jos vain otat minut mukaan. Ei nämä kartat mitään tiedä, niissä on viivoja liikaa, ei nää tie voi mihinkään viedä. Mut jos epätietoisuutta hetkenkin siedät, voit reitit löytää, jotka uusi maisemin vielä. Ei me tarvita taksia keskustaan, nurkan takana on satumaa. Sun kanssas mä lähden minne vaan, lennetä lehdellä nakki kiskantaa, tai mihin vaan meidät tuuli kuljettaa. Tää hetki on nyt sen kanssas jaan, vännetään vahvoimet kakkoon ja katellaan, miten päin meille lainelli plattaa. Ja tämä yö on täyttä juhlaa, kun kaikki on hiljaa, vain linnut laulujaan tuhlaa. Aika taipuu sekunnit sulaa. Sydän lujaa lyy, aurinko tanssii hulaa. Ja sitä mä vaan vielä, että nyt syvemmälle mettään. Sun kanssas mä lähden. Tervetuloa, Jukka Nousiainen. Kiitos. Joo, tämän sun uuden kappaleen nimi on Sun kanssas mä lähden minne vaan. Mistä tää tämmönen biisi oikein tuli? Jaa. Ainakin se alkoi tuleen tuolla jossain Lapissa jossain tuolla. Nuorgamin, Ivalon välillä jossain. Joo, tää on siis semmonen rakkauslaulu, missä ollaan valmiita antautumaan täysin toisen vietäväksi. Kaiketi tässä on luottamuksesta kysymys. Joo, varmaan. Mä en ole tosiaan niin kuin miettinyt tai analysoinut kappaletta ollenkaan itse. Sä oot viime vuosina tehnyt keikkoja useiden eri ryhmien kanssa ja niistä Räjäyttäjät ja Jytämimmit on saanut eniten huomiota. Niiden ohella on myös soolokeikkoja ollut paljon. Tämä työntekö ei ollut turhaa, vaan uurastus on myös huomattu. Susta on viime vuosien aikana tullut suomalaisen vaihtoehtorokin työn sankari.
Mitä oot mieltä tällaisesta nimityksestä? No, ihan miten vaan. Saa sanoa kukin mitä. En mä nyt tiedä, mikä nyt sitten on työtä ja mitä ei. Että hauskaahan tää niinku suurimmaksi osaksi on. Sen takia mä tätä teen, ettei tarvitsisi tehdä töitä. Joo. Sä et ehkä ole kaikkein julkisuuden kipein henkilö, joka kaipasi jatkuvaa huomiota. Sulle varmaan sopii hyvin, että mainetta saavutetaan nimenomaan työtä tekemällä. No joo, ei ole semmoinen mainostaminen ja semmoinen tyrkyttäminen ei ole niin kuin tunnu kovin mielekkäältä. No, mitäs Jytämiin meille tapahtui? Jytämimit lopetti toimintansa. Sitä ei varmaan mitenkään suunniteltu sitä ennalta laskettu sitä hajoamista, vai miten, mitä, miten se tapahtui? Joo, ei ollut suunniteltu juttu. Mutta joskus joku bändi kestää 30 vuotta, joku bändi kestää, tämä kesti 1,5 vuotta. Entäs millainen on Jukka Nousiaisen tulevaisuus? Jaa, en ole ennustaja. Hyvä kuulla. Kiitos Jukka Nousiainen. Kiitos.